Moikka ja tervetuloa Vispaamon videoiden pariin. Mä oon Ronja ja tänään mä esittelen teille Joop-sekoituspulloa ja sitä, että miten sitä kannattaa käyttää. Mä oon trimmaajana käyttänyt ja nähnyt ihan jonkun sen määrän erilaisia sekoituspulloja, mutta yksikään ei ole vielä vetänyt vertoja Joopin sekoituspullolla. Toki tässä ei ole omat murheensa varmasti jonkun mielestä, mutta tää on mun mielestä todella näppärä siinä, että tässä on suoraan 3 koolle sekoitussuhteet. Eli sä voit vaan valita sen määrän, minkä sä tarvitset. Tässä on 500 ml, eli mini, 750 ml, eli midi, ja 1000 ml, eli maksi. Ja joskus toki tämä minikoirakin on vähän liian paljon, ja toisaalta taas tämä maksikoira ei välttämättä riitä, jos tekee tuplapesuja, eli silloin täytyy olla se 2 pulloa. Mutta yleisesti ottaen tämä riittää koiralle kuin koiralle, ja ennemmin se, että sulla on vähän reilusti sitä shampoota, kuin se, että sulla on liian vähän. Ja kun tässä on valmiit sekoitussuhteet 3 eri koolle, niin sun tulee tehtyä vähemmän shampoo hukkaa, eli tää on siihen ihan tosi näppärä. Korkkihan tässä on ihan loistava, eli tää on tämmönen napsautuskorkki, joka toimii hyvinkin pitävästi, napsahtaa auki, napsahtaa kiinni. Tää ei liiku itsessään sen veden mukana. Eli mulla on joskus ollut semmoisiakin pulloja, joissa on se painettava ja vedettävä korkki ja se menee vesimassojen niin kuin, tavallaan se imun tai työnnön mukana aukee, menee kiinni ja vuotaa. Tää ei vuoda. Tää on tosi näppärä. Ja nyt jotta te saatte mahdollisimman hyvän kuvan, että miten tätä kannattaa käyttää, niin mä esittelen teille. Eli tehdään minikoiran verran shampoota. Mulla on nyt pullossa vettä. Tähänhän ei tarvi erillistä mittakannoa, eli sä voit täyttää tämän vaan suoraan hanasta. Ja tehdään tuolla 1:10 sekoitussuhteella. Tässä on aika paljonkin noita sekoitussuhteita. Eli tässä on 1:1 jopa 1:40, joka johtuu siitä, että meillä on Joopilla myös semmoinen shampoo, joka on 1:40 sekoitussuhteeltansa. Eli ensin vettä siihen sekoitussuhteeseen, mihin haluat. Tippa vielä. Näin. Ja sitten shampoota. Tässä on tää Fill Line viiva, joka on paksumpi kuin muut, eli niin sanottu täyttöviiva. Niin sitten vaan shampoota niin paljon, että se veden pinta nousee tuohon Fill Lineen asti. Eli näin. Ja sitten vaan korkki kiinni. Sekoitat. Noin. Ja nyt sulla on sopiva määrä sitä valmista pesunestettä, joka on helppo levittää koiraan. Jos kiinnostuit tästä tuotteesta ja haluat tämmöisen ehdottomasti teillekin, niin tähän löytyy Vispaamon verkkokaupasta. Linkki löytyy tuosta alta tai profiilista, niin käy kurkkaamassa, nappaa tiliseurantaan, niin nähdään seuraavallakin videolla. Moikka!